Tarina Talli. Tervehdys, minä olen Tervetuloa uuden videon pariin ja ennen kaikkea. Tervetuloa sisään urheiluromantikon maailmaan. Nyt nokkelimat huomaa, että studiohan näyttää aivan uudenlaiselta. Toden totta, tämä tulee olemaan meikäläisen kotipesä. Tämän studiosta näitä sisältöjä sitten jatkossa tulee. Mä uskallan luvata kerran viikossa, todennäköisesti useamminkin, mutta pidetään nyt siitä lupauksesta kiinni, että ainakin kerran viikossa tulee videota ennen kaikkea lätkästä ja futiksesta, mutta emme me ylen katso myöskään muuta urheilua, jos joku hyppää seipäässä jotain aivan käsittämätöntä tai väkisin hiihtää viidellä kympillä. Kyllä me näitäkin tällä kanavalla noterataan. Jos sallit, mä käytän pari minuuttia tässä alussa ensin, kun mä kerron vähän, mistä tässä kaikessa on kysymys. Sen jälkeen lähdetään käymään läpi liikajoukkoiden runkosarjasijoituksia sijoituksia nyt alkavalle kaudelle. No, ensinnäkin, hei, urheiluromantikko. Tämä tarkoittaa mulle sitä, että mä olen lapsesta pienestä asti ollut urheiluromantikko. Mä olen intohimoisesti seurannut urheilua, etenkin tietysti just jääkiekkoa ja jalkapalloa. Ja kun mä tiedän, että täällä kanavalla on valtavasti samanhenkistä porukkaa, niin mä ajattelen, että me kaikki, jotka ollaan intohimoisia penkkiurheilijoita, seurataan urheilua, rakastetaan sitä, se herättää tunteita, niin kuin tälläkin kanavalla huomataan, me kaikki olemme urheiluromantikkoja. Tämä on Suomen suurin penkkiurheiluseura, ja kutsun siis sut, sun kaverin, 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 kumminkaiman, mimmin, mamman, mimman, kaikki mukaan tähän uuteen juttuun. Näitä sisältöjä tulee siis paitsi tänne YouTubeen, meille on auennut myöskin uudet somekanavat. Otahan heti seurantaan, sieltä löytyy Instagram, TikTok, X ja Facebook. Ja kuten joku teistä tietää, mä olen vuodesta 2018 tehnyt näitä YouTube-sisältöjä. Ja tämä on ollut mulle ihan silkka pelkkä harrastus. Ja koskapa tämä on ollut pelkkä harrastus, niin vaikka se intohimo viekin johonkin asti, niin kyllä tullaan siihen tosiasiaan, että homman on ammattimaistuttava tai sitten on pakko ottaa piuha irti seinästä. Oh, no, minä valitsin tämän ensimmäisen vaihtoehdon ammattimaistin tämän tekemisen ja nyt mun takana on ammattimainen tiimi, jotka tätä juttua mun kanssa tekee. Ensinnäkin tänne kanavalle yhteistyökumppanuuksia myy Takomo Digital, mainostoimisto, joka on eriskoistunut nimenomaan taktiseen digitaaliseen markkinointiin. Joo, me tullaan myöskin markkinoimaan Tämmöinen juttu keksittiin. Markkinoidaan myöskin näitä sisältöjä, että ihmiset vielä paremmin löytäisi nämä. Mitä enemmän ihmiset löytää näitä sisältöjä, sitä paremmin me pystytään tätä ammattimaistaan, kaupallistaan, tarjoamaan teille, penkkiurheilun ystäville, vieläkin laadukkaampia sisältöjä. Homma on lähtenyt hienosti käyntiin. Mä kerron siitä kohta lisää. Mutta vielä tiimistä. Mun lisäksi täällä on myöskin tuolla toisella puolella Lauri, joka leikkaa nämä videot. Ja sitten somehommasta vastaa Veeti. Eli tämä sisällöntuotanto elää myöskin somekanavissa jatkuvasti näiden videoiden ympärillä. Ja arvaa mitä? Tämä on vasta versio 1.0. Meillä on suunnitelmia jo pidemmälle, mutta lähdetään nyt tästä käyntiin. Niin, ja sitten uusi kotisivu on auennut urheiluromantikko.fi. Käyppä sivulla, siellä on nimittäin viikoittain äänestyksiä ja nyt heti kärkeen kiitos yhteistyökumppani Genelekin, joka on yhteistyössä tällä videolla. Meillä on upea kilpailu siellä urheiluromantikko.fi-sivustolla. Käy kertomassa, mikä on sun mielestä kaikkien aikojen jääkiekko biisi ja kun sen teet, osallistut arvontaan, missä siis palkintona laadukkaat, arvokkaat Genelekin kaiuttimet. Mene urheiluromantikko.fi, sieltä löytyy lisää, mutta älä vielä mene, katso ensin tämä video. Ja myöskin brändivaate lähti yhteistyökumppaniksi, ja nyt idea on se, että ainoastaan kaljupoika täällä studiossa ei käytä näitä brändivaatteen upeita huppareita, teepaitoja urheiluromantikon logolla, vaan myös sä voit saada tällaisen, näitä tullaan arpomaan kisapalkinnoiksi, kaikki tämä tapahtuu myös siellä kotisivulla, mutta mene sinne vasta tämän videon jälkeen. Nimittäin niin kuin tiedät, tämä on absoluuttinen totuus. Miten käy jääkiekon kaudella 2024-2025? Ai helkkari, kun tulee niin kuuma, että on pakko oikein kääriä hihat. Nimittäin nyt mä en valehtele. Ihan sikana Mun omassa TikTokissa, mun omissa somekanavissa on tullut kyselyä, milloin tulee absoluuttinen totuus, miten näen tämän joukkueen, miten näen tuon joukkueen. Mä oon vaan salaperäisesti kaikille sanonut, että syyskuun alussa tulee. Ja ennen kuin lähdetään käymään jengejä läpi, niin ihan muutama sana, miltä näyttää liigakauden asetelmat ainahan se on mielenkiintoista, ainahan on jännittävää nähdä, miten uudet pelaajahankinnat onnistuu ja paluumuuttajat ja koutsit on vaihtanut paikkoja. Mutta nyt tässä on mun mielestä muutama erityismielenkiintoinen asia. No totta kai, 16 joukkueen mukaan, Kiekko Espoo. Mitä se tuo tähän sarjaan heti ensimmäisellä kaudella? Ainakin se tuo pääkaupunkiseudulla sellaista kaivattua kisailua, IFK on tuossa päässynyt porskuttamaan yksinään aika pitkään. Heikoin tuloksin. Nyt tulee kirittäjä Espoosta rinnalle. Sitten tietenkin tämä uusi tuomari linja, todennäköisimmin jäähyjä tulee enemmän, mikä tarkoittaa sitä, että ylivoima pelaamisen merkitys kasvaa. Pikkasen pelottaa, mitä tästä kaikesta seuraa. Mm kiva katsoa ylivoimaa, mutta jos se peli on niin kuin sitä, että molemmat jengit vetää 25 minuuttia ylivoimaa, niin ei sekään enää lätkää ole. Ja sitten toisaalta tuomarilinja, nyt on käyty läpi, että kaikki on linjassa, että nyt tiukennetaan ja estämiset otetaan pois. Vittu mä sanoin, emme montaakaan peliä, niin kyllä siellä määrätyillä valmentajilla se rutina alkaa. Eli nyt todellakin punnitaan, että miten toi jääkiekkoyhteisö oikeasti pystyy pitämään sen linjan, mikä nyt on päätetty. Mutta kyllä mä jaksan uskoa, että rutisijat pannaan jotenkin ruotuun, että jos ne nyt on valinnan on tehnyt, niin kyllä se ainakin johonkin asti kantaa. Totta kai keväällä pudotuspeleissä uudet säännöt, niinhän se aina on. Ja sitten vielä kolmas asia. Kyllähän tätä kautta värittää nämä talouden todella hurjat tappiolukemat. Siellä on monella joukkueella, siis ihan isoista joukkueista lähtien, karuja tappiolukemia, ja se kertoo, kuulkaa vaan siitä, että missä kunnossa jääkiekko business on. Vaikka myyt hallin täyteen, niin se ei vaan tällaisenään oikein se business vetele. Ja mä sanon, että tämä on se kausi, kun nämä niin sanotut isot seurat alkaa ihan nyt aikuisten oikeasti lyödä sitä nyrkkiä pöytään, sanoa, että tämä ei voi jatkua näin. Tämä... tämä ei petele tämä peli, tämä business tämä kuihduttaa meidät kaikki. Jo nyt nuo isoimmat seurat, ne on aivan liian isoja tuohon sarjaan. Sitten siellä on nämä aivan lilliputtijoukkueet, jotka nyt sitten pääsee mittaamaan mestistä vastaan, että miten käy, totta kai, liikakarsinta, myös erittäin kiinnostava aspekti. Mutta nyt, otko valmis? Aletaan käydä läpi joukkueiden sijoitukset. Aloitetaan pahnan pohjimmaisesta. Sijalle 16. HPK. Voi voi sentään. Kyllä me vähän pidempään jääkiekkoa seuranneet. Muistetaan ne HPK:n iloiset vuodet, värikästä lätkää, fanaattinen kotiyleisö, hyviä tuloksia. Eikä sitä penna mestaruudestakaan vielä niin pitkä aika ole. Mutta nyt tämä joukkue, joka Hämeenlinnalla on tällä hetkellä jalkeilla, se on hädin tuskin tasoa ja onhan se liigatasoa, kun siellä liigassa pelaa 16 joukkuetta. Öö, Maalivahti Rajaniemi on varmastikin ihan luotettava ratsu, öö, mutta Matias Lehtonen, päävalmentaja, aloittaa nyt toisen kauden. Mä sanon tän näin, että mä haluaisin rakastaa Matias Lehtosta, eli Maso Lehtosta, ja se on varmasti hyvä koutsi, mutta kun se on aivan hurjassa paikassa ton joukkueen kanssa, jonka kuten sanottu, materiaali on vain sarjaan aivan liian hepponen. HPK teki viime kaudella vähiten maaleja, se teki siis melkein sata maalia vähemmän runkosarjassa kuin vaikkapa Tappara, runkosarjan voittaja. Ja ei tuosta joukkueesta nyt millään hyvälläkään tahdolla löydä sellaista iskukykyä, että ne nyt ihan valtavasti rallattelee niitä maaleja tulevaisuudessakaan. Nikkilä puolustuksessa on totta kai tärkeä palanen. Ehkä se puolustuspää jotenkin on paremmin balanssissa, mutta just se hyökkäys, äh, tämä ei vaan, -tä ei kuulkaa tuoksahda nyt kovin hyvältä Hämeenlinnalaisittain. Mun tuomio on se, että HPK runkosarjan sialuku 16. Mä olisin halunnut laittaa raipen saipan ylemmäs. Ja jos on rehellinen, kun mä tein tätä arviota, se oli jo mulla pari sijaa ylempänä, mutta sitten tuli vaan, niinku, tuli vaan faktat vastaan. Mä näen, että saipa voi olla ihan syksyn ekoilla kierroksilla jonkinlainen piristysruiske. Ja niin käy aina, jokuhan se piristysruiske on. Sitten alkaa välittömästi ylisuuret odotukset, ylisuuret puheet. Aletaan puhua pudotuspelipaikasta. Mutta kyllä se niin on, että ennen kuin lumi on maassa, niin arki on tullut lapperantaan. Nyt viimeisimpänä, mulla oli tästä jo vähän sisäpiiritietoa, saipan aivan karmeat tappio lukemat. Eli se OY on täysin kuralla, vaikka urheilujohtaja Aho sanoo, että budjettiin jäi vielä rahaa tehdä pelaajahankintoja, niin saapa nähdä. Kyllä niitä budjetteja sitten muutetaan, jos alkaa olla tiukkaa toimistolla kopiopaperista tai vessapaperista. Ja sitten samaan aikaan, okei, okay, on pelaajapudjettia, kuinka paljon, mitä pelaajia sillä budjetilla saa. Pelaajistosta on tietysti nopeasti poimittavissa Ville Petman, Antti Kalapudas, Konkari Mikko Kousa. Ja kyllä, Raipe on koutsi, joka osaa varmasti rakentaa hyvän ilmapiirin joukkueeseen, saada sen jonkinlaiseen flow pelaajat ostaa Helmisen ajatukset. Mä oon kuullut, että Helminen on tosi pidetty valmentaja. Ja sitä niin kuin, hyvää fiilistä hän toi joukkue todella tulee tarvitsemaan. Varma veskareista ei jää kiinni, mutta se kokonaisuus, se leveys, se laatu, ei, ei tämä vaan, ei tää vaan niinku sit loppujen lopuksi. Jos sä rupeat laskemaan 1 plus 1 katsomaan joukkueita, perustele mulle videon kommentteihin, miksi muka Saipa olisi 12 joukkueen joukossa. Jos sä katot suhteessa kilpailijoihin, <laughs> ilman mitään fanilaseja, mä teen tätä arviota pelkästään innokkaana penkkiurheilijana, nämä on mun totuuksia, sulla on omat totuudet, sä voitte kommunikoida tuonne videon alle, mutta hei, olla rehellisiä sori saipa, kaikkineen murheellisen oloinen kausi tulossa. Moikku vaan sinne Mikkeliin, tiedän teidänkin intohimonne siellä, mutta nyt perataanpa tämä asia läpi. OJ Jokisen jukurit oli runkosarjassa todellinen piristysruiske. Se pari kertaa pystyi näyttämään, kuinka se illasta toiseen todellinen flow-tila päällä grindaa tulosta, Pistää isommat vaikeuksiin. Pelaajat rakasti jokista, ne rakasti sitä pelitapaa. Ja siis tämän kaiken summana Jukurit pelasi, viime kaudenkin kun katsotaan, niin pelashan ne täysin sinne ylärekisteriin. Ei niiden pitänyt olla runkosarjassa niin ylhäällä kuin ne oli, mutta mitään pois. Upea kausi. Nyt se kysymys kuuluu, kuinka monta pykälää jukurit tulee viime kauden runkosarjasijoituksesta alas. Ja minä sanon, että näin paljon se tulee, että se riittää sijalle 14. Vaihtuvuutta joukkueessa on ollut todella paljon. Siis ihan niitä ykköskorinukkoja, Huhtanen, Helenius, Jormakka lähti joukkueesta, mutta vielä kerran. Se päävalmentajan vaihdos, se on todella merkittävä, kun puhutaan siitä päivittäisestä tekemisestä. Tuomainen ja hänen valmennustiiminsä varmasti tekevät parhansa. Tuomainen on mestiksessä näyttänyt, kuinka hän pystyy siellä viemään joukkueen mestariksi asti. Mutta nyt se sellainen hanimuun hurmos, sitä mä en usko, että Jukurit tulee millään ilveellä saamaan ensikaudelle päälle mä en saa jukureita sijoitettua 12 joukkoon en sitten millään. Nimittäin kysymysmerkkejä leijailee nyt vaan liian paljon. Tosi paljon jukurit tulee olemaan ulkomaalaisten varassa. Tämä toivottavasti nimi menee oikein Abodonaatto. Vaikuttaa kyllä pelimieheltä tähän sarjaan ehdottomasti. Ellis varmastikin tulee siinä rinnalla takomaan maaleja. Uskon näihin ukkoihin kyllä. Mutta kokonaisuutena ulkomaalaisten on pakko onnistua. Maalivahtipelissä mun mielestä kysymysmerkkejä, siihen päälle tämä uusi valmennus ja se, että koko juttu menee joka tapauksessa uusiksi. Se on vaikea saada se henki päälle. Se, että mihin asti se kantaa, vastaus siellä 14. Sieltä 13 löytyy Vaasan Sport. Ja vähän kuin jukureissa, myös Sportissa valmennus vaihtuu vanha tuttu Juuso Haal, joka on seurassa, tuntee talon, tietää sportin tavat toimia. Haal ottaa nyt sitten ohjakset ja on tietenkin tässä kohtaa jo ottanut. Ja se, mitä se tuo tullessaan, niin ainakin positiivisemman ilmapiirin. Ja mä tiedän Risto Duffasta, <tuh> mä oon puhunut niin paljon täällä kanavalla Risto että ei mennä enää Duffan sen enempää. Sanon vaan, että ilmapiiri hippasen saattaa Vaasassa vapautua. Ja onhan joukkueessa, jos mä katson nyt näihin kolmeen ensimmäiseen mainittuun, onhan siellä mun mielestä laatua enemmän. Holmström jäi joukkueeseen, Atro Leppänen jäi joukkueeseen. Nämä on molemmat siis liigassa todella hyviä pelimiehiä. Muitakin löytyy. Ihan mielenkiintoinen rantakarin saapuminen Vaasaan. Näin, että sportin pelaajisto on kolmea ensimmäistä mainittuna laadukkaampi. Mutta on siellä kysymysmerkkejäkin. Ensinnäkin harjoituspelit. Mä oon sitä mieltä, että harkkamatsit on harkkamatseja ja nii, liian paljon niiden tulosta ei kannata tuijottaa. Mutta sitten tällaisessa tilanteessa sportin kaltainen joukkue, jolle nyt usein vaan tulee sitä lunta tupaan aika paljon, uusi valmennus, uusi paketti, niin kyllä toi joukkue nimenomaan kaipaisi harkkapeleistä nyt myöskin tulosta, onnistumisia, itseluottamusta. Ja sitä ei ole tullut kovinkaan paljon nyt sanon muuten samalla, että kun mä teen tätä videota, niin mä en tiedä tämän viikon harjoitusotteluiden tuloksia, eli älkää nyt menkö yksittäisen ottelun taakse. Sportin isokuva kuva Harkkamatsessa jättää todellakin paljon kysymysmerkkejä, ja sit mä hämmästelen myös tätä tuoretta hankintaa. Niilo Halonen tulee sinne maalivahti Svopodan rinnalle. Mä en oikein tiedä miksi. Halosen meritit IFKsta ei todellakaan ole kauhean kovat, Halonen ei ole sateentekijä. Jotenkin tuntuu, että se on vähän sheiki tällä hetkellä se sportin maalivahtiosasto ja nimenomaan sportin kaltainen joukkue tarvii veskarin, joka seisoo päällään, että se joukkue pystyy sitten raapimaan tarvittavasti pisteitä. Ja kun nämä kaikki summataan, uusi koutsi, maalivahtipeli, ylipäätään toi trendi, miten tässä nyt on lähtenyt tämä harkkakausi, tämä on se sialuku, minkä mä sportille saan. Kivikova, kivikova, kiekko Espoo. Tämähän on nyt se joukkue. Onko hei Kiekko Espoo, uusi Ilves? Onko Kiekko Espoo se kiva, kiva jengi, joka kaikki, koko Suomi, että Hyvä Espoo, chempiä, ihana, ihana some, makea lanseerausvideo. Onko se puheenpaari nyt muuttunut? Aiemmin se oli Ilves, onko se nyt sitten Kiekko Espoo, jota koko Suomen pitää sympata? No älä ymmärrä väärin, ei mulla ole mitään kiekko-espoota vastaan, Päin päinvastoin. Siellä on hienoja ukkoja tällä hetkellä rakentamassa sitä joukkuetta. Mä nostan valtavasti hattua siitä, että Espoo on tossa aikaikkunassa saanut kasattua näin uskottavan joukkueen. Mä uskon, että siellä on nyt oikeasti lähdetty sieltä junnupuolelta nimenomaan oikein rakentamaan sitä yhteisöllisyyttä, mikä Espoosta on aina puuttunut. Eli siis nyt mä todellakin toivon Espoolle kaikkea hyvää ja mä toivotan Espoon lämpimästi tervetulleeksi takaisin nimenomaan Kiekko nimellä liigaan. Mutta tässä on nyt se sialuku, joka on mun mielestä maksimi. Jyrki Aho, päävalmentaja, on muuten voittanut liigamestaruuden. Näitä ukkoja ei taida olla kuin Krönbori ja Aho tällä hetkellä, jotka mestaruuden ovat voittaneet. Kyllähän Aho on kokenut koutsi, tuntee Espoon, on ollut siellä Espoossa aiemminkin valmentamassa, toki Bluesissa. Ihan mun mielestä uskottava hyvä päävalmentajahaku. Ja on sinne pelaajistoon, on lajusta, on sallista, liedestä. Eli siis sellaisia ukkoja, jotka ei pasko housuun. Puolustuspäästäkin löytyy näitä jätkiä. Ehkä Kasperi Kulonummi muuten sellainen, jolta odotan todella läpimurtoa liigaan tällä kaudella. Eli kyllä Espoossa on löydetty sellaisia, niin kuin mä sanoisin, suorittajia, joiden pitäisi pystyä illasta toiseen tekemään se tulos ja illasta toiseen näyttämään sitä esimerkkiä. Koska onhan tuo joukkue sitten isossa kuvassa kuitenkin epätasainen, eihän siellä niinku laatua riitä neljään ketjuun ja se tulee sitten jossakin kohtaa vastaan. Mutta kyllä Espoo on semmoinen joukkue, jossa on sellaista pienen hurmoksen henkeä, joka saattaa sitten siivittää vielä vähän parempaan sijaan kuin mitä se ehkä sitten lähtökohtaisesti pelaajistossa näyttää. Eli mun mielestä jos ja kun, koska tämä on absoluuttinen totuus, Kiekko -Espoo on siellä 12 runkosarjassa, se on hei oikein hyvä startti kauteen, mielenkiintoista nähdä. Siellä 11, Kouvolan KK. Täytyy myöntää, yksi tämän kauden isoimmista mysteereistä ainakin minulle. Uusi päävalmentaja Jouko Myrrä on mies kaltoinkohdeltu Ilveksessä. Mainettaan parempi koutsi sanoisin. Mä uskon, että Myrrä nimenomaan tulee olemaan yksi sellainen kilpailuetu, mikä kookoon paikkaa puoltaa. Ja tietenkin siellä on myöskin paljon lähtiöitä. Siis jos sulla lähtee puolustuksesta the vai miten se lausutaan, se pakki, joka oli se huipputehokas pakki, niin onhan se nyt, se on täysin mahdotonta korvata tonkaltainen tekijä. Mutta mulla on ymmärrys, että myrrä on kas yksi niistä koutseista, joka jollain sellaisella karismalla Tavallaan toimia siellä arjessa, saa joukkueen sitoutumaan, noudattamaan haluttua pelitapaa. Ja KK-kaltainen joukkue, nythän se materiaali on tietty, täysin erilainen kuin Ilveksessä. Mä luulen, että tämmöinen KK sitten lopun viimein sopii ehkä myrrälle paremmin. Valtavia odotuksia ei ole, mutta totta kai Kouvola haluaisi ainakin säälipleijaripaikan. Mun mielestä KK on kärkiketjuissa sellaista laatua, että ne suhteessa näistä samoista sieluvuista kilpailevien joukkueiden kanssa, suhteessa heihin, KK pystyy niitä tasaisia yhden maalin mittelöitä kauden mittaan ratkomaan. Ja mä näen jotenkin KK on sellaisena junana, luotettavana veturina, joka ei kauden aikana ota valtavia tappioputkia, jos kohta ei myöskään voittoputkia. Mulla on jotenkin sellainen tunne, että KK on semmoinen melko tasainen suorittaja, joka todella kykenee myöskin peliään parantamaan kauden aikana. Siksi mä uskallan povata KKlle sijan 11. Sitten kun päästään kympin sakkiin, niin mä muistutan. Mä olen innokas penkkiurheilija, niin olet sinäkin. Käy heittämässä kommentteja tonne videon alle. Jatketaan juttua siellä. Ja peukuta ihmeessä videota. Pistetään kansa tietoiseksi, että urheiluromantikon kausi on alkanut. Pori tuo todellisten urheiluromantikkojen kaupunki. Vittu, voiko sanoa romantikkoja pori? No, fanaattisten urheilukatsojien kaupunki. Uskoutsi. Uuskoutsi jotenkin niin porilainen kuin voi olla, vaikkei kai mitään porilaisia sukujuuria olekaan, Jarno Pikkarainen. Pistä S-logo, pistä Pikkaraisen naama, ihan kun ne suutelis keskenään. Nehän on kuin tehty toisilleen. Pikkarainen on mun mielestä erittäin hyvä haku nimenomaan porin ässien kaltaiselle joukkueelle. Pikkarainen on koutsi, joka uskoo tiiviiseen nippuun tiukkaan tiiviiseen puolustamiseen, ja tämä on varmaankin ässien yksi valtti tämän kauden liigassa. Siis ehdoton kilpailutekijä Rubin maalilla, tiivispuolustaminen, huippuveskari, se tulee olemaan ässien yksi ehdoton valtti. Hyökkäyspää, kun siellä on näitä nimimiehiä, on Järvistä, on Palolaa, on Tiivolaa, tässä nyt muutaman mainitakseni, jotka niminä selässä kieltämättä kuulostaa hyvältä mutta paljon vartioina nämä ukot tulee tulevalla kaudella olemaan. Esimerkiksi Tiivola, nyt äkkiä, hyvää huomenta, tervetuloa nyt oikeasti peleille. Nyt on tämä kausi se, missä pitää näyttää. Se on hauska nähdä, miten se ässien ylivoima lähtee toimimaan, kun sinällään siellä on juonikkuutta ja taitoa, mutta mitä sitten loppujen lopuksi tapahtuu? Miten pikkarainen saa ne palikat operoitua? Ainakin se saa varmaan sellaisen niin kuin, tappohengen mentaliteetin päälle. S-pakka tulee taistelemaan ja kyllä sillä kympiksi riittää. Ei sen enempää, mutta kympiksi. Sija yhdeksän. Tähän mä sijoitan jypin. Mun täytyy myöntää, että tätä ässien ja jypin sijalukuun, nää, voisi vois kääntyä oikeastaan kummin päin tahansa, mut laitetaan nyt jyppi sitten ässien edelle sijaluvulle yhdeksän. Pienet perustelut. Totta kai Kaadinerin ja Turkulaisen lähtö olisi mille tahansa liigajoukkueelle valtava takaisku, siis ihan kun mietitään niitä tehopisteitä, kykyä ratkoa niitä pelejä. Mutta täytyy hattua nostaa, Neitan Snar pelikanssista on mun mielestä uskottava ykkössentteri Jypin joukkueeseen. Tosi kiinnostava on nähdä, mihin tämä Pennerbun, mä opettelen ne lausunnat kyllä kauden aikana, miten hän saa ruotsalaiskoutsi tuon Jypin niin sanotusti hanskaansa, miten se saa luottoa seuraorganisaatiolta, saako se aikaa ajaa omaa pelitapansa sisään, uskotaanko ja luotetaanko siihen päävalmentajaan nyt Jyväskylässä ihan aidosti. Koska mä veikkaan, että tuo ruotsalainen koutsi, tiedätkö saatto olla aika hyvä haku. Mä olin ensin skeptinen, kun mä näin sen uutisen, mutta sitten kun mä oon vähän tarkemmin tutkinut, se on kuitenkin näyttänyt ihan oikeasti kyntensä myöskin Ruotsin pääsarjassa. Se on koutsi, jos mä oon ymmärtänyt, että pelaajat kanssa tykkää. Mä oon ymmärtänyt, että sillä on niin oikeasti kykyä kyllä saada se peli tapa ajettua läpi, mitä se haluaa, ja sellaisella moodilla, että ne pelaajat nimenomaan on valmiita sitoutumaan siihen juttuun. Tiedättekö te, että kun on niitä äijä, että, että ne pelaajat alkaa olla jo niin kuin marraskuussa silleen, että mitä toi äijä tuo selittää, niin mä uskon, että kanssa ei käy tätä, mutta sitten samaan aikaan, mihin se sitten, kun on uusi sarja, paljon kaikkea uutta, niin totta kai siinä päävalmentajassa on myös niitä kysymysmerkkejä. Lähtökohtaisestihan hän olen aina sitä mieltä, että hyvä, kun tulee ulkomaalaisväriä myöskin päävalmentajien puolelle. Mun mielestä Jyväskylässä kuitenkin hyviä merkkejä ilmassa, tolppien välissä, äh, tämä Latvian poika ja vehviläinen, mun mielestä ihan ok, maalivahti duo, Pekka Jormakka, Kykenee edelleen tekemään pisteitä. Mä näkisin, että vaikkapa viime kauteen, kun Jypillä oli sitten muutama oikein nimimies siellä. Nyt tossa on ehkä vähän vähemmän nimiä, mutta toi on jotenkin tasaisempi, toi joukkue. Ja sen takia, mun mielestä Jyväskylässä on nyt itämässä jotakin hyvää, jotain sellaista siementä, mikä voi tuottaa vielä hienojakin asioita. Ei nyt mestaruuksia, mutta vielä paljon parempia sielukuja. Nyt mä heitän Jypin tässä. Ässien edelle niukasti sijalle yhdeksän. Ai kauhia, me on Turun palloseura seuraavana, kun hän sanoi, että onko palloseura kasi sitten. No onhan se kasi. Pakko myöntää, että viime kauden jälkeen mä oikeasti mietin, että kuinkahan alas toi tepsi valahtaa. Mutta ei se itse asiassa nyt mun mielestä aivan surkeelta näytä se homma. Mielenkiintoinen on tämä maalivahti Werner. Voi olla, että Vähän joutuu hakemaan ennen kuin löytää siis tämän suomalaisen kaukalon ja pelitavan uudet kaikki asiat, mutta mä pidän Werneriä kuitenkin uskottavana hyvänä hankintana ykkösveskariksi. Viljami Marjalan ykkössentterin loukkaantuminen, hän on nyt kai joitakin viikkoja kauden alusta veke. Tämä oli, oli karmea uutinen, koska Marjala on, osoitti jo viime keväänä, hän tulee olemaan tällä kaudella aivan liigan eliittisentteri, hänen varaansa voi paljon laskea, toi, että se on nyt ekat pelit veke, niin se on kyllä iso menetys Tepsille. Se Tepsin pitää pystyä paikkaamaan. Maalintekohan Tepsille oli viime kaudella tervajuontia, ja mä uskon, että sen sektorin osalta tulee parannusta. Siis vaikkapa Petrus Palmu, niin kyllä se kykenee huomattavasti parempaa tuloksen Nyt on myös pakko kyetä. Mä sanoisin, että mun mielestä Tepsillä hyökkäys on aivan ok tasapainossa, puolustus on mun mielestä joukkueen heikko kohta, eli sen mainitun Wernerin pitää kyetä kyllä koppeja ottamaan päävalmentaja Tommi Miettisellä alkaa Turussa toinen kausi, ja joukkueessa on kuitenkin aika paljon niitä viime kauden pelaajia, jotka tietää jo paljon, mitä se Miettinen haluaa. Mä luulen, että Miettinenkin on jälleen kehittänyt itseään. Se on semmoinen ukko, joka haluaa jatkuvasti kehittää. Pidän Miettistä erinomaisena koutsina. Viime videolla, jos et ole vielä katsonut, tehtiin Petteri Siivosen kanssa valmentaja ranking. Mä ränkkäsin Miettisen top vitoseen ja seison sen takana. Eli Tepsi on juuri siinä niin kuin veden jakajalla, että ei missään nimessä riitä sinne kärkijengeihin, mutta ei se nyt tule olemaan myöskään tuolla ö, saipa HPK-levelillä. Eli tuossa keskikastissa se taistelee juurikin jypin ja ässien kaltaisia joukkueiden kanssa. Ja mä laitan uskoa nyt Turkuun Tepsiin ja sijoitan sen sijalle kahdeksan, mikä tuolla joukkueella on mun mielestä Tepsille sellainen realistinen, aivan ok sijoitus. Sia seitsemän. Yksi suurimmista mysteereistä itselleni tulevalla kaudella Lahen pelikaans. Öö, pienessä kuvassa sama tilanne kuin Jukureilla. Eli laskua viime kauden sijoituksesta tulee. Kysymys kuuluu, mihin se laskuliike pysähtyy. Ja mä laitan sen nyt tähän sijalle seitsemän runkosarjassa. Olennaisen tärkeää tietenkin, että Lash, Brygman, tämän kaltaiset ukot edelleen jatkavat lahessa, mutta mä näen siitä jonkinlaisen, sellaisen vähän vaikea sanoa, jokin supervoima tuosta joukkueesta puuttuu. Päävalmentaja on mulle melko tuntematon, mutta Tommi Niemelä taas kerran, kuten OJ Jokinen Jukureissa, Niemelä pystyi virittämään sen joukkueen käytännössä siihen melkeinpä maksimiin, mitä se voi saada. Joo joo, pelikanssilla oli viime kaudella huippujengi, mutta silti, että kykeni viemään sen sinne kakkossiaan, niin se oli mun mielestä aika maksimi. Paremmalla onnella olisi voinut tulla mestaruus, mutta siis summa summarum, Niemelän kausi oli niin upea, että onhan tuossa ylijunnilalla ja valmennustiimillä iso taakka harteilla, koska nyt tietysti myös lahtelaisfanien odotukset ovat isompia. Yksi tärkeä juttu, Taikuri Kangasniemi. Kääritään ne hihat ja kikkaillaan. Erinomainen hankinta. Mä rakastan Kangasniemeä. Eli kyllä lahessa on huippupelaajia. Terävää kärkeä on siis oikeasti ihan liigan huipulle asti. Läs esimerkiksi voivat helposti olla siellä niinku pistepörssin kärkisijoilla onnistuessaan. No läs nyt varmaan takuu varmasti on siellä. Eli kyllä se terävä kärki on hyvä, mutta sitten se jotenkin niin kun lähtee se rintama vähän siitä hajoamaan. Paljon on sellaisia pelaajia, joiden pitää nyt myös ylittää itsensä. Ja sitten on se aina kuitenkin, kun se uusi päävalmentaja tulee, miten se homma lähtee käyntiin. Laskua tulee viime kaudesta, vaikka pelikanssilla on itse asiassa mun mielestä hieman tätä sialukua parempi joukkue, niin mun sijoitus runkosarjassa on seiska. Helsingin IFK. No, lähdetään nyt siitä, että jos Ville Peltonen viime kauden superkokoonpanolla vei joukkueen sieluvulle kuusi, niin millä logiikalla, millä uskolla, millä taikavoimalla, miten se voisi olla tämän ylempänä tämän kauden runkosarjassa? Siis kun joukkue on niin paljon heikompi. Selkeästi heikompi. Sanoisin, että Helsingin IFKksi jopa yllättävänkin heikko joukkue. Siellä on ylivoimapeliin huippuosaamista. Jori Lehterä on muuten kuullut tosi kova kesä takana, ja tämä ei ole nyt mitään höpö, höpö puhetta. Jori on kovassa kunnossa, nälkää edelleen riittää. Luke Martin puolustaja, tehokas pakki. Ylivoimaan riittää todellakin tehomiehiä. IFK on ylivoima, voi selkeästi olla yksi liigan parhaita. Näin mä tämän asian näen. Mut onhan se joukkue siis, jos katsoo ikäjakaumaa, se on aika vanhanoloinen, äh, onko vähän kankeanoloinen, ja sit yksi asia, mitä mä en ymmärrä. Miten Helsingin IFKlla taas tähänkin kauteen taponen on se ykkösmaalivahti? Et miten niillä resursseilla, kun tämä ei ole ensimmäinen kerta, <laughs> miksei ne miksei ne ota sellaista veskaria, jonka kohdalla ei tarvii edes aprikoida, riittääkö. Tapodehan voi olla hyvä, eli tapsa. Mutta siis kato nyt noiden kärkijengien veskareita, niin eihän se nyt lähtökohtaisesti ole siellä tasolla. Miksi IFK pysty hankkimaan sinne parempia maalivahteja? Ja sitten, totta kai, mä oon niin paljon puhunut Ville Peltosesta tällä kanavalla vielä kerran. Respect pelaajauralle, oikeasti mukava ukko. Mutta kun ne näytöt, kun ne näytöt IFKsta on tota luokkaa, niin on aivan mahdotonta odottaa IFKlta runkosarjassa kovinkaan paljon. Joku voi kysyä, onko sieluku kuusi yläkanttiin. Lasketaan nyt sen varaan, että sinne kuitenkin kauden aikana vielä lisää tulee vahvistuksia. Ja kyllä se IFK se kutos ottaa. Viisi on jäljellä. Mä muistutan tässä kohtaa, että käyttä videon jälkeen urheiluromantikko.fi-sivustolla. Siellä siis Genelekin kilpailu käynnissä. Voit voittaa huippulaadukkaat kaiuttimet itsellesi ja sieltä tullaan jakamaan myöskin näitä meidän omia vaatteita, Plus, että urheiluromantikko-sivulla aina on käynnissä myöskin jokin äänestys, jonka tuloksia mä sitten tulen käymään läpi näillä videoilla. Ja itse asiassa voit lähettää myös Pena Matikaisen hengissä faksia mulle tänne studioon. Mä tuun lukemaan myöskin teidän kommentteja, mitä sieltä nettisivun kautta tulee. Mutta tietenkin kommentointia voi jatkaa myöskin tuolla videon alla. Nyt siellä viisi, se on kalpa. Kyllähän me muistetaan tuo iloinen savolais nömöittäin lupsakka porukka, joka laittoikin kyllä aikamoista hurlum heitä viime keväänä. Petri Karjalaisen äh, kausi oli erinomainen, joukkue oli raikas, joukkue oli itsevarma, joukkue kykeni tekemään tulosta. Nyt on tietty isoja juttuja. Räsänen ja Kapanen, kaksi avainsentteriä, ovat poissa. Se ei voi olla näkymättä. Mutta sitten suhteessa kilpailijoihin. Kalpa on onnistunut saamaan kuitenkin ihan hyviä miehiä, ja niillä runko pysyy itse asiassa hyvin kasassa. Siellä on monta sellaista viime kauden avaimiestä, kokenutta kettua, nuorempaa kettua, jotka edelleen tietävät kalpalaisen tavan pelata, karjalaisen tavan, miten se haluaa, että joukkue pelaa. Se ei ole sellaisessa turbulenssissa, kun nyt vaikkapa juuri mainittu, pelikans, jolla on se uusi ja mitä tästä tulee. Eli kalpalla on sinällään kuitenkin kärkisenttereiden menetyksestä huolimatta suht varma, hyvä kauden lähtö. Ja kyllä mä sanon, ei se määränsä enempää se viime kevät kanna, mutta kyllä se jotain antaa. Kyllä se siihen jonkinlaisen itseluottamusruiskeen anto. Mä uskon, että kalpa tulee olemaan raikas, kalpa tulee olemaan voitokas, kalpa ei romahda, se kykenee pitämään tasonsa ja itse asiassa ottaa aika komeesti sialuvun viisi. Hyvä kalpa! Kyllä mä laitoin sen lukon sitten tähän. Hyvät naiset ja herrat, Rauman lukko runkosarjassa sijalle neljä. Tämän kanssa mä, kun mä tein tätä, mä mietin moneen kertaan. Tässä meni nämä sijoitukset ylös, alas, edes, Mutta sitten lopulta tulin siihen tulokseen, että Tomi Lämsästä huolimatta, niin Lukko on laadukas joukko. Tuossa joukkueessa on itse asiassa aika paljon laatua. Se on mun papereissa jo niin kuin nimellisestikin top neljä joukkue. Ja ei se lämsäkään sitä nyt niin paljon sieltä pudota. Että tää nyt vaan lämsä on poika edelleen, niin kuin muistetaan Raimo Summasen huutelut. Ei mulla häntäkään vastaa mitään muuta ole, mutta en pidä lämsää ihan sarjan parhaana valmentajana. Mutta joukkue tosiaan, kuten sanottu, on laadukas. Tietenkin se top 4 sijoitus tarkoittaa sitä, että näiden nimekkäiden ulkomaalaisten on onnistuttava, mutta mä näen, että siihen on kyllä ihan lupa odottaa tulosta. Eli uskon, että kyllä Saalsten on onnistunut aika hyvät ukot sinne naaraamaan. Puolustuspää vaikuttaa solidilta. Kim Nousiainen, vähän vaikeita kausia alla, nyt tulee takaisin Suomeen. Odotan Kim Nousiaisesta puolustuspäähän isoa liideriä koko tuohon sarjaan sellaista tietynlaista profiilipuolustajaa, hyvä hankinta, hyviä hakuja sinne lukkoon on tehty ja jotenkin se joukkueen tilanne viime kauteen verrattuna kuitenkin se lähtö on rauhallisempi, Grannilalta voi odottaa enemmän, Repo edelleen on mitat täyttävä ukko. Kyllä lukolla on tilanne, että mä uskon aika hyvin sen kantavan ne odotukset. Sitten se kysymysmerkki, täytyykö lukon kohdalla heittää, että ne maalivahdit, ei mun mielestä ole ihan sarjan eliittiä. Pudottaako se kuinka paljon? Ei se niin paljon pudota. Edelleen muista suhteessa kilpailijoihin koko sarjankin taso on laskenut. Lukko on runkosarjassa sijalla neljä. Sitten mennään kärki kolmikkoon. Tässä kohtaa varmaankaan kukaan ei silleen, what? Nämähän on suurin piirtein kaikkien papereissa samat kolme jengiä. Järjestys vaihtelee. Mun mielestä ensinnäkin upeeta. Oulun kärpät on Valmiina nousemaan liigan huipulle, mutta ei ne, ei ne vielä kykene tamperalaisia sitten kuitenkaan ihan haastamaan ykkös- ja kakkossiasta. Ville Mäntymaa, muistetaan viime kausi, se ilmapiiri muuttui, se peli muuttui, paljon hyviä asioita tapahtui, <coughs> mutta nyt Mäntymaa sitten lähtee täyteen kauteen ja edelleen tietysti hänelläkin on todistettavaa, uskon kyllä, että Mäntymäa havu Mäntymaa, kykenee paineita kantamaan ja saa pelaajat sitoutettua, että kyllä mä uskon, että Mäntymaasta homma ei jää kiinni. Turunen, ihan siis sarjan eliitti ratsu, tulee olemaan tehokas. Tulee nimittäin olemaan tehokas tälläkin kaudella. Odotan jopa taistelua maalikuninkuudesta Teemu Turusen kohdalla. Nimenomaan ylivoimapeli. Siinä se operoi niin kliinisesti, että häkki heiluu takuu varmasti. Ja sitten kun siihen rinnalle tulee tämmöinen kaadiner, toinen häkinheiluttaja, niin hyökkäyspelissä kärpiltä on odotettavissa tulosta. Puolustuskin oikein hyvä, ei mitään isoja heikkouksia. Maalivahdit, mun mielestä ihan selkeästi kun me katsotaan valmennus, lähtökohdat, pelaajisto, niin ei kärppiä voi millään pullauttaa kolmen ulkopuolelle, mutta kuten sanottu, kärpät tulee nousemaan tästä vielä. Nyt on oikea suunta menossa Oulussa. Koko sarjalle tärkeetä, mutta tällä kaudella nyt runkasarjassa siellä luku jää kolme. Näin siinä kävi. Tampereen tappara jää kakkoseksi. Helppohan olisi laittaa tapsu ykköseksi. Grönborin toinen kausi, hän on saanut nyt sinne pelaajia, joita haluaa. Ennen kaikkea puolustuspää meni uusiksi, maalivahtia myöden. Varmasti on nyt sellaisia pelaajia, joita Grönbori pelitapaansa haluaa. Mutta se yksi iso juttu on kyllä oikeasti se, että eihän Metsola pettämään tule, mutta ei se Heliankokaan ole. Muistakaa, miten Helianko torjui Tapparalle tärkeitä pisteitä runkosarjassa, miksei pudotuspeleissä voittoja. Se ihan samanlainen supertalentti mun papereissa puuttuu nyt Tappara Maalilta. No, ei se sitä isoa kuvaa hetkauta. Mutta Tapparassakin oli tietenkin aikamoinen turbulenssi menossa. Öö, ovet on käynyt molempiin suuntiin. Nostan Tappara-hankinnoille hattua. Sinne on tullut nimenomaan sisään sellaisia jätkiä, just aiemmin mainittu Räsänen tai Mattila, AI Matin Mikko Rafkin, niin poispäin. Siis sellaisia pelaajia sisään, joiden kanssa ei tarvi arpoa, että mitähän nämä tässä liigassa pärjää, että mitä sitten, kun tulee marraskuu ja on vähän pimeetä. Ihan oikeasti, niiden ulkomaalaisten pelaajien kohdalla tuo on aina ihan relevantti kysymys, mutta nämä rutinoituneet jätkät, jotka on jo näyttänyt kykynsä liigassa, kyllä ne tulee olemaan varmasti hyviä pelaajia, eli... Tappara on tehnyt fiksuja hankintoja, vaikka joukkue on paperilla mun mielestä heikompi kuin viime kaudella. Sitten tietysti yksi juttu, Oiva Keskinen, superkausi viime kaudella ihan varmasti parantaa, tulee olemaan entistä kovempi pelaaja tohon sarjaan. Puhakka, josta on jo paljon mediassa kirjoiteltukin, nyt vihdoin ehkä tajutaan, miten hyvä pelaaja on kyseessä. Edelleen Puhakalla on sinne Levzi tason potentiaalia nousta. Eli Tapparalla on erinomainen joukkue. Valmennus näytti viime kaudella, mihin se pystyi. Se on makuasia, kummin päin sä tämän heität, mutta mä heitän tapparan runkosarjassa. Puhutaan runkosarjasta. Näillä puheilla siellä kaksi. Ja perustelen sen seuraavassa. Kun eihän tämä viime kaudellakaan pelaajista Ilveksessä jäänyt kiinni. Ja näin, näin lähellähän se oli se runkosarjan voitto. Mutta se mitä mä oon kuullut Tampereen Ilveksestä, tämä on tullut ihan sisäpiireistä. Ja kerrottakoon tässä kohtaa, että se mihin mä perustan omia arvioita, niin mä katselen siis ihan valtavasti näitä liikapelejä kauden aikana. Mä tunnen paljon ihmisiä, kentältä toimittajia, pelaajia, valmentajia, erilaisia jääkiekon parissa toimivia ihmisiä. Mä käyn paljon keskusteluja. Näiden kautta minä muodostan oman mielipiteesi, sä muodostat oman aina nastaa, jos käyt tuonne kommentteihin myöskin perustelemassa niitä mielipiteitä, koska haluan jatkaa keskustelua siellä. Mutta se, mitä mä siis kuulin Ilveksen sieltä sisältä, että se oli oikeasti semi tulehtunutta se meininki jossakin vaiheessa. Antti Pennanen, joka siis edelleen huippuvalmentaja, mutta se ta takakireys, mikä siinä koko joukkueessa oli, niin se aiheutti vaan sinne kevääseen taas kerran sen jonkun käsijarrun. Nyt kun Tommi Niemelä on astunut taloon, niin sehän näkyy heti alusta asti myöskin niisi someihin vuotaneista klipeistä ja kaikista, että se ilmapiiri halutaan raikastaa, ja se on raikastunut. Niemelä on ukko, joka näkee lasin olevan puoliksi täynnä, kun joku toinen näkee sen olevan puoliksi tyhjä. Saatko kiinni? Eli siis Niemelä menee mahdollisuuksien kautta. Niemelä ei mene sen kautta, että entä jos, mitä jos, ollaanko me nyt muistettu katsoa nämä kaikki videot neljä kertaa läpi, että jos toi yksi pelaaja tekee noin, Tämä on niin kuin Niemelän hyvä puoli. Se totta kai on vaativa. Ei se ihan semmoinen hymyveikko aina ole, miltä se ehkä julkisuudessa näyttää, mutta se tuo happea ja tuo siihen ilmapiiriin paljon hyvää. Ilvesen joukkuehan on todella solidi. Siis ehkä sanoisin näin, että mun silmään Ilves ei ole ehkä aivan samanlainen tähtiloiston nippu, mihin. Ollaan tässä aiemmilla kausilla totuttu. Siis edelleen siellä on ihan huippuäjiä. Eemeli Suomi nyt ensimmäisenä mainittuna. Mutta että, että se Ilveksen kokonaisuus on jotenkin balanssissa, se on tasapaksumpi, se on nimenomaan sellainen, se on joukkue. Se ei ole nyt sen varassa, että pystyykö toi Jukko illasta toiseen tekemään, mitä toi tekee. Onhan siellä laajuutta, leveyttä ollut ennenkin. Voi olla, että nyymanin kaltaista maalimäärää ei kukaan iske. löyke on erittäin hyvä haku sinne potentiaali on paljon parempaa vielä, mutta tuo Ilves vaikuttaa niinku stabiililta, se oli viime kaudellakin jo niin lähellä, mä uskon, että veskarit ei tule pettämään, mähän olen joskus veskareista puhunut Ilveksen kohdalla, jos muista tajempia kausia, eli lähetä sinne, mä, näen, että se ilmapiiri ja yksi tärkeä juttu, nälkä, nälkä, haastaa nyt se tappara oikeasti loppuun asti, nyt Mun mielestä lopettakaa ilves nyt laskemasta, että kumpi voittaa Tampereen paikallisia enemmän. Niillä on iso henkinen merkitys, mutta nyt tarkoitus on voittaa runkosarja ja sen jälkeen nostaa kannu ilmaan. Ja tämä nälkä, mikä on jäänyt kytemään niiltä kaikilta kausilta, kun sen energian sieltä sisältä valjastaa oikein, niin mä uskon, että nälkäisempi ilves vie runkosarjan tapparan nenän edestä. Siinä oli urheiluromantikon ensimmäinen sisältö, vanhaa tuttua, mutta uudessa paketissa. Kuten sanottu, joka viikko tulee tälle kanavalle sisältöä ja mä haluan nimenomaan, että sä lähdet mukaan rakentamaan tätä juttua meidän kanssa. Anna palautetta, saa olla kriittistä, osallistu, heitä kysymyksiä. Urheiluromantikko.fi sivuston kautta kaikki tämä onnistuu helpoiten. Tälle kanavalle tulee vieraita myöskin paljon. Se löytyy tosta TV-ruudusta, mikä tossa mun takana on. Me tullaan oikeasti nyt panostamaan tähän. Muista ottaa somet haltuun TikTok, Instagram, Facebook, X. Sinne tulee tavaraa myöskin ympäri viikon. Me reagoidaan urheilumaailman tapahtumiin. Me ollaan tekemässä tässä oikeasti ammatiksemme nyt tätä juttua. Kiitos yhteistyökumppaneille, jotka ovat jo mukana. Jos sä haluat kumppaniksi, saapi tulla. Ensi viikko.